Kippis. Oh. Tämä on itse asiassa ensimmäinen kahvi, jonka mä juon nyt täällä mun asunnossa. Mulla on ollut niin hektinen nyt tää koko viime viikko. Tänään on siis tiistai ja mä muutin viikko sitten maanantaina tänne. Et mä en ole ehtinyt kuin kerran tehdä kunnon ruokaa ja muutaman kerran syödä aamupalaa tässä, mutta en ole jaksanut keittää kahvia silloin, niin maistuu erittäin hyvältä. Mutta joo, tervetuloa uuteen vlogiin tänne mun kanavalle. Mä ajattelin tänään kuvata tämmösen perusarki my dayn tästä uudesta asunnosta ja millaista mun elämä nyt on täällä näin. Kertoa vähän, miten mä oon sopeutunut tänne ja myös näyttää vähän enemmän tätä asuntoa, koska nyt mä oon saanut hankittua tänne muun muassa TV:n, josta mä mainitsin viimeksi, ja laitettua näitä sisustusesineitä vähän paremmin paikoilleen. Ja mainitsin myös tässä videon alussa, että tää tulee sisältää kaupallisen yhteistyön Desenion kanssa. Eli mä tuun nytten aamupäivällä menee tohon toimistolle laittaa nyt vihdoinkin näitä uusia julisteita, joita mä tilasin tuossa viime viikolla seinälle. Ja mulla on myös jakaa teille tällä kertaa alennuskoodi. Ahaa, mitäköhän nyt tapahtuu? Siis tää on mulle niin jännää käyttää tällaista ovisummerijuttua. Mä en ole koskaan aikaisemmin siis käyttänyt niin. Toivottavasti toimii. Mut niin, tosiaan mulla jakaa alennuskoodi Deseniolle, joka on LindaE35. Sillä te saatte 35% alennusta 7.6. asti. Ja tää koskee tosiaan kaikkea muuta paitsi kehyksiä, handpicked ja persoonallisia julisteita, joten kannattaa hyödyntää. Mutta palaan tähän vähän myöhemmin videossa. Nyt katsotaan, mitä mulla on oikein tulossa täältä. Kiitos paljon! Ihanaa, moikka! Ihanaa, mä sain jonkun ruokalähetyksen. Mä ajattelin, että mä voisin nyt nopeasti, ennen kuin mä menen pukemaan jotain päälle, näyttää miltä täällä näyttää tällä hetkellä. Ei ole ihan hirveästi tapahtunut, mutta mä en muista näytiks mä teille niin kuin ollenkaan, jos kun mä olen laittanut kaikki tämmösiä niin kuin pieniä sisustusjuttuja tähän paikoilleen. Eli olkkari näyttää tällä hetkellä tältä. Tosta puuttuu viinilasei tosta, kun mulla oli tässä tuparit muutama päivä sitten, niin ne on nyt asteenpesukoneessa. Tuohon on hankkinut vähän kukkia, mutta ne on ehtinyt kuolla, että mulla tulee nyt parin päivän päästä lisää. Mä tein just josta kukkakaupasta tilauksen, niin tuohon tulee valkoisia liljoja lisää ja tähän tulee semmoinen iso pallohortensia. Nää mä laitoin myös paikoilleen ihan sikatunnelmallista, illalla pitää tosi paljon kynttilöitä päällä. Sitten hankin tosiaan TV:n tuohon noin, niin että pystyy katsoa kaikkia kivoja leffoja ja sarjoja tästä. Ja niin. Ei tässä sen kummempaa ole tapahtunut. Noin, mä heitin nyt päälle vaan tämmöset rennot vaatteet, koska mä ajattelin lähteä tuohon lähikauppaan hakee vähän marjoja, kun mulla on loppunut just eilen ja mä laitan aina mun aamupuuroon tai jogurttiin niitä. Niin käyn pikaisesti hakeen ne, mutta mä juon ensin tuon mun kahvin loppuun. Mä oon just tämmönen, että on kestää jotain 3 tuntia juoda mun kahvi, koska mä aina alan häärää ja säätää kaikkea muuta, mutta nyt istun hetkeksi alas ja juon tän ja katon puhelimelta, mitä työsähköposteja on tullut. No niin, sit lähdetään kauppaan. Tääkin on jotenkin tosi hassu, että täällä voi kävellä joka paikkaan, kun mä oon tottunut aina liikkuu autolla. Ja eilenkin meinasin lähteä autolla ruokakauppaan ihan niinku vanhasta tavasta, mut sit mä olin silleen, että hetkinen. No niin, naapuri tuli just ulos, niin mun piti lopettaa puhuminen. Mut niin, sit mä olin vaan silleen, että herranjumala, nyt mun on pakko oikeasti totutella menee kävellen paikkoihin, koska siitä saa niin hyvin myös hyötyliikuntaa. Ja varsinkin kun on vielä ihana sää ja hienot maisemat, niin kävely on oikeasti aika kivaa. Joten nyt mulla on reppu mukana ja menen kävelen kauppaan varmaan toista kertaa elämästäni. No
No niin, ja sit heti ampalan tekoon. Kello alkaa olla jo aika paljon. Nostin myös lounaaksi vähän lehtikaalia, tankoparsaa ja kanaa. Nyt mä oon laittautunut valmiiksi ja lähden tuonne toimistolle päin. Täällä näin ei ole yhtään peiliä, josta mä voisin näyttää mun asua, kun mä oon näin pitkä. Mä ehkä näytän sitten toimistolla paremmin, mutta ihanaa, kun tuolla on tämmönen kesäinen sää pitkästä aikaa, niin pystyy laittamaan taas hametta päälle. Moi! Ei, mä luottaa, kun mulla on tällaiset vanha-aikaiset kuulot. No ei! No niin, nyt mä pääsin tänne toimistolle ja mulla kesti vaan 12 minuuttia kävellä kotoa tähän näin. Siis ihan sairasta, kun on tottunut, että menee yli 40 minuuttia Vantaalta. Ja täällä toimistolla on mun lisäksi meidän harkkari Veronika. Wow. Ja sit Roosa tuli äsken, mutta se meni tuonne takahuoneeseen. Ja nyt tosiaan alkaisi tämmönen pieni urakka tässä näin. Unboxataan tää eka ja katsotaan, mitä mä oon tilannut. Okei. Mä näytän ensin kaikki nämä julisteet ja laitan näiden nimet tuohon screenille. Ja luonnollisesti kaikkien linkit löytyy myös tuosta infoboksista. Ja muistakaa tosiaan se mun koodi LINDAE35, jolla saatte -35%. Tässä on ensimmäinen, ihan sairaan hieno. Haluaisin ehkä itsekin tämmöisen kotiin. Sitten tämmönen, kiva mustavalkoinen. Mä ajattelin yhdistää vähän tämmösiä värikkäämpiä, että neutraal... Onko se neutraalim... Neutraalimpia? Ei voi sanoa niin. Mä ajattelin yhdistää sekä värikkäitä että neutraaleja. Sävyjä niin tai värejä. Värejä. Kyllä, okei. Okay. Tässä on seuraava. Tääkin on ihan sairaan hieno. Kato. Ihanaa! Ja sitten valkoinen tämmönen palmun lehtijuttu. Sopii hyvin, kun meillä on täällä tämmösiä kasveja paljon. Ja sitten tämmönen aika basic. Hienoja. Nyt lähdetään väsäämään. Nyt on jumpattu tätä tauluseinää. Ollaan kokeiltu varmaan joka ikistä vaihtoehtoa. Mä oon laittanut varmaan 15 kertaa uuden naulan seinääni poistanut sen. Mut nyt vihdoinkin niin tää on valmis. Ja ois ehkä helpottanut, jos mä olisin etukäteen suunnitellut muun muassa Desenion taulusuunnitteluohjelmalla, miten mä laitan nää. Koska silloin olisi ollut selkeämpi visio. Mutta vaikka mä vähän olin suunnitellut siis ensin ohjelmalla vaan silleen päässä, niin silti jouduttiin tehdä kaikki uusiksi, koska sitten aina kun näkee ne niin kun siinä tilassa ja hahmottaa paremmin kaikki koot tälleen livenä, niin saattaa joutua muuttaa vähän. Mutta mä näytän teille nyt lopputuloksen. Mä oon ainakin todella tyytyväinen. Eli tadaa! Tässä on lopputulos. Tää on niin kiva, kun tässä on kahta eri sävyä kehyksissä ja sitten siis tää juliste ja tää juliste on ehdottomasti mun lempparit. Tää sopii jotenkin niin ihanasti just tähän kulmaan, kun tässä on kans puuta ja toi kasvi. Kommentoikaa alas, mitä mieltä te ootte ja mikä on teidän mielestä kivoin juliste. Nyt mä lähden roudaan noita roskia ja sen jälkeen mä meen palauttaa HM:ään pari hametta, jotka mä ostin eilen golfia varten, mutta mä en ehtinyt testaa niitä, koska kaupat menikin kiinni jo 7:00, vaikka mä luulin, että ne menee 8:00. Ja sit ne olikin liian pienet, kun nykyään olen tyyliin 2 kokoa isompi kuin mitä oli vuosi sitten. Niin mä enikin muista sitä. Mut joo, muistakaa se mun alekoodi LINDAE35, on vaan 7.6. asti voimassa. Linkki tuotteisiin löytyy infoboksista. Ja tää koodi koskee kaikkea muuta paitsi kehyksiä, handpicked ja persoonallisia julisteita.
No niin, roskat vietynä ja mä sain just puhelun, jossa sanottiin, no mä en nyt tiedä minne se auto meni, mutta että tänne on tulossa vihdoinkin tää uusi peili tohon noin, jonka mä tilasin jonkin aikaa sitten. Niin, nyt ne varmaan on tulossa just. No niin, nyt on peili asennettu. Tää on vähän likainen vielä, eikä me saatu koskea siihen ennen kuin vasta huomenna, kun toi liima on kuivunut. Mut tuli kyllä ihan sairaan makee. Ja mulla ei siis ollut mitään tietoa siitä, että tää tulee tänään, joten aika hyvä sattuma, että mä nyt olin tässä toimistolla ja pystyin ottaa tän vastaan ja myös näyttää teille tässä videossa. Niin tosiaan nyt enää tohon on tulossa semmonen sisäänrakennettu hylkkyjuttu jossain vaiheessa. No niin, hei paralla! Nähdään! Moi! Mä tulin hakee vanhuskuuttua. Mun akku loppui kamerasta äsken, mutta tosiaan sain palautettua noin hameet ja nyt hain vielä tästä Box by Postista yhden paketin. Ja nyt vihdoinkin mä lähden kotiin päin syömään lounasta, tai kello on kyllä yli 4, että aika myöhäistä lounasta, mutta hirveen nälkä. Ihanaa, että mä ostin valmiiksi ainakin kaikki tarvikkeet. Huhhuh, vihdoinkin kotona. Tuli ihan hirveä kuuma, kun käveli. Mut ihana vaan, että tuolla on tommoset kunnon kesäsaat. Mä yritän nyt ekaa kertaa käyttää tätä uunia, niin toivotaan, että mä onnistun. Mä teen nyt lounaaksi tosiaan tätä mun kasvissörsseliä, mitä mä teen aina. Ihanaa saada ruokaa elimistöön, musta tuntuu, että mun aivot ei toimi enää yhtään. No niin, siinä on sitten myöhäinen lounas valmis, lehtikaalia, kanaa, riisinuudelia ja vähän kasviksia ja sitten jälkkäriksi kirsikoita. Mä löysin nyt Lidlistä tosi hyvään hintaan, niin vinkkinä kaikille kirsikkafaneille. Sitten mä haluan avata nää. Okei, kuka on yllättynyt siitä, että mä tilasin Valensiusta? Tää valkoinen mekko on aivan liian lyhyt mulle. Siis mun pylly näkyy, vaikka mä en olisi pyllistä. Tosi harmi, koska tää on muuten tosi kivan mallinen. Tää sininen on aivan ihana. Muuten istuu tosi kivasti, on ihana värinen, mut siis kuttuko. Tässä on näin iso reikä. Okei, nää valkoiset läpsyttimet on tosi kivat. Nääkin tennarit menee jatkoon, ihan supermukavat jalassa. Kivan näköistä, että mä tykkään tosta beessistä yksityiskohdasta. Ja pitkänä ihmisenä arvostan, että näissä ei oo melkein yhtään pohjallista, niin ei tarvitse olla pidempi kuin mitä jo on. Se mitä nyt tapahtuu on, että mä menen treenaamaan. Mä oon ehtinyt treenaamaan kerran viikon aikana. Niin nyt kun tuolla on tommonen ihana sääki, mä ajattelen, että mä menen vähän kävelee. Ja sitten pysähdyn jonnekin portaille ja teen vähän jotain kyykkyjä ja punneruksia ja semmoista. Siis mä en kestä, täällä on niin kaunista. Tää on jotenkin ihan uskomatonta, että nää on mun takapihan maisemat. Ja varsinkin tää alue tässä, mä en ole varma onks se joku Engelin aukea tai mikäli ja tuolla ylhäällä, niin on ihan mun lempparialuetta. Niin, kiitollinen fiilis vaan tällä hetkellä. Olipa ihanaa liikkua. Mä kävin äsken myös suihkussa ja freesasin vähän naamaa, koska mä lähden tästä kohta illanviettoon ja sit mä jään myös kaverille yöksi, niin mä jätän kameran sit kotiin, kun mä lähden. Ja nyt istuskelen tässä sohvalla ja katson vähän frendejä ja odotan, että mä saan merkin, että mä voin nyt lähteä kotoa. Mutta oikeesti tää TV oli niin hyvä ostos, koska vaikka mä en hirveästi katso ohjelmia, niin silloin kun mä katon, niitä pitää ehdottomasti katsoa tarpeeksi isolta näytöltä. Mä en itse pysty yhtään katsoa jostain läppäriltä.
Ja tää luo kivaa tunnelmaa, kun voi pitää just jotain frendejä tai muuta tämmöstä vähän hömppää pyörimässä täällä samalla kuin häärää. No niin, kello on tällä hetkellä 7:30 ja mä lähden nyt täältä kotoa, joten mä lopetan tämän vlogin samalla tähän näin. Kiitos tosi paljon, että sä katsoit tämän videon loppuun asti, se merkitsee mulle tosi paljon ja toivottavasti oli kiva seurata tämmöistä arkista vlogia nyt täältä uudelta asunnolta. Muistakaa mun alennuskoodi Desenioille LindaE35, se on voimassa 7.6. asti ja antaa -35% kaikesta paitsi kehyksistä, handpicked ja persoonallisista julisteista. Ei muuta kuin ensi videon pariin. Hei hei!